Tänään on taas se päivä, jolloin taapilla otetaan vääntämään. Kunnollinen putki tuli tehtyä tuossa joku aika sitten tuolta jauhomyllyltä. Se ennen tätä jauhomyllyltä puhalsi kaikki paskat tänne sisälle. Kun tuossa on tommonen puhallin. Se imee tuosta pöntöstä, sykloonista. Tuosta sykloonihin tulee sitten putki tuolta viljavarastosta ja siellä on siiloissa on viljaa. Se tekee sykloonissa alipainehen ja tai se tuo imee tuosta putken kautta ilmaa tuona, kun se pyörii siellä ja pakottaa viljan tuonne myllyhyn keskipakovoimalla. Tai keskipakovoimalla tuonne sykloonisäinömille, josta he sitten valuu. Ja näin. Sitten sitä tulee tämmöstä hienoa pölyä ja viljankuoren palasia. Niin se on 20 vuotta painaa sisälle paskaa. Se oli semmoinen metrinen kerros. Ja sitten he tekee joka paikkahan tämmöstä ihanaa systeemiä. Nyt tuli oikein hyvä tuosta putkesta. Ja se äänikin pieneni tuolla sisällä. Ja nyt kuulee tuonne kotiin, että kun meidän talo on tuossa heti tuon pikkumehtikön takana, niin kuulee, että jos mylly ei pyörittää, että jos se pyörii liian kauan, kun tuo välillä tekee sitä, että sinne menee se on ritiillä tuolla myllyn sisällä just ennen valssia, jos se menee se ritiillä tukkoon, niin se. Se ei saa enää jyviä, mutta se ei lopeta pyörimistä, kun se lopettaa sitä pyörimistä, kun siellä on tarpeeksi viljaa. Joo, mitenhän tämä pitäisi olla liian vaikea irrotettava. Kasvaa puusa tuonne traktorin sisään. Olisi kyllä melkein hanskat voittaa. Saisikohan tämä mitähän tämä tuli, mitä se? Ekaan taitaa, että tää pyöräytetään, niin se ei oo kyllä nyt tuohon suuntaan. Heti sorpat väliin. Säiliön reunalla. Se olisi maailman paras. Sitten tuohon maan aivan väliaikaisesti. Sitä pitäisi raktoria vähän peruuttaa. Mitä sanoo Taavi aiheesta? Onneksi
onneksi tuli säijettyä tämän puolen lukko. Niin... Tää voi luottaa. Ei putki lähe lentoa, se ruostuu aina tuo läppäkin tuohon putken päähän, ja kun siinä ei ole mitään kiinnitystä, niin se... Hyvin on toi isystä. Lasit. Joo, mä oon käynyt baarissa tällä, niin oon unohtunut mukaan. Sitä pitäis niinku eteenpäin ihan vähäsi. Mitähän se? Jos mä vähän vetäis. Jarrut siinä ainakin on jumissa. Tää vähän sen katsotaan. Oh. Rohti, älkää jättäkö vaihetta päälle ja nostako ketkin lapinan revolla ylös. Tietenkin ammattilainen olisi kattonut sieltä öljytilanteen sun muu. Perkele. Perkele, perkele. Tää hieno. Hieno säätyä. Saa pyörittää kuitenkaan niin paljon, että... Se tuntuu, että on vähän huono paikka olla. Ei tuo mihinkään tuosta lähe. Ei se tuonnekaan, ei se ennenkään. Ei tuo kaukkaan. Jaa, sillä ne tuntuu olevan asia. Tulee part 2.